No siis viime syksy. Joo. Mä tein alku kesästä tai kesällä itse asiassa sellaisen vähän ylläribiisin kuin Sydän sanoo ja tota ja sitten syksyllä alkoi olla muita idiksiä. Mä en halunnut tietenkään niin lähteä sille linjalle, että raikuttiin sitten jossain nosteen, jossain skaapassa mukana, mutta kuitenkin mulla oli visio tehdä muunlaista musiikkia, niin syksyllä sain aihiot biiseihin ja ne on hyvinkin paljon erilaista kuin mikä Sydän sanoo, vaikka se on kyllä ihan hyvä biisi kanssa. Aika paljon tunnelmallisempaa, sanotaan näin. Mulla rokkivaihe on ehkä nyt tässä vaiheessa jäissä, että haluan tehdä semmoista, mikä koskettaa. No tota, mistä hän kertoo? No tota, no siis mitä hittoa, en mä nyt voi sanoa suoraan mistä ne kertoo, mut siis tota, ne kertoo, okei, ainakin näin, että käsittelemättömistä kipeistä asioista, sitten sellaisista, että on ollut semmoinen tilanne, että tekisi mieleen niinku jollain tavalla herättää joku ihminen, sanotaan näin itse asiassa. Joo, kyllä. No, mutta siis sellaisia tunnetiloja, mitä mä en ole kyllä aikaisemmin koskaan tehnyt, niinku, että mä niinku lähtisin painaa niinku. Se on jotenkin helppoa niinku kirjoittaa jostain, että ostetaan koppa kaljaa ja lähdetään naisiin. Mut näissä teksteissä on niinku, ja biiseissä itse asiassa, niin on niinku sit ihan muut aiheet. No, voin mä tietenkin sanoa, mun äidin kuolemasta on nyt aika lähelle kohtuullinen 16 vuotta, niin en ollut käsitellyt sitä, että yksi kappale kertoo siitä. En mä sanoisi, että se rokki vaikka ohi on, mutta tällä hetkellä se ei vaan niinku, mun mielestä niinku ajankohtaista. Tietysti että rokkia voi olla muutakin kuin lyödä särät täysille ja veivaa. Mutta siis nyt idea on niinku näin, että ja toteutuskin tulee olemaan, että mä teen duona kitaristin kanssa ja kasataan sitten siinä samalla sitten tai sivussa bändiä, että päästään tekemään sitten muutenkin biisejä, että aluksi laitetaan ihan tälle akkariduuna painaa. Se on siinäkin mielessä aika erilaista verrattuna mitä mä aikaisemmin tehnyt. Vaikutteet. Okei, mun mielestä niinku sellainen mun mielestä paras laulaja mitä tässä maailmassa löytyy niin on Mike Patton, mutta ehkä siinä mielessä vaikutteena, että
löytää niinku puolia omassa laulussa. Mä oon joutunut itse asiassa aika paljon treenaamaan omaa laulua. Et silleen, että miten mä vedän, että mä en vaan niinku laula, vaan siis mä oon joutunut niinku harjoittelemaan niinku aika paljon. Okei, Leonard Cohen on yksi, mikä on aika säväyttävä. Mitähän näitä nyt on? No, Johnny Cash on yksi, mikä on oikeasti kans. Kun mä ajattelin, että mun lauluissa pitää olla tai vokaaleissa olla, niin myös tunnetta. Se on niinku se pointti. Ja noilla artisteilla, niin se on ehkä niinku potenssi 10, että ikinä ei siihen pysty, mutta niinku yritän sinne päin. Et ehkä siellä niillä ne on niinku vaikutteita itse asiassa tällä hetkellä. Niin. No joo, itse asiassa. Mitä tässä nyt enää? On tapahtunut yleensäkin asioita, mitkä on muuttanut mua ihmisenä aika paljon, niin en mä enää koe, että mun pitäis vaan olla joku niin sanottu rokkitähti, joka tuolla ruinoa ilmasta viinaa ja sitten törkeästi sanottuna panee rumiin muihin, mut siis ehkä se on sitä, että niinku nyt haluaa tehdä sitä, mitä oikeasti niinku osaa ja haluaa. Ei pelkästään vaan jonkun syyn takia pidä niinku tehdä jotain levyä tai biisiä tai jotain tällaista. Mä oon eka kerran niinku silleen niinku tässä hommassa, että mä haluan niinku kertoa, millainen mä oon. Varmaan moni tietääkin, tai ainakin moni luulee tietävänsä, mutta ei ne välttämättä tietää tätäkään, mitä nyt sitten tulee ulos. Puhut sä niinku musiikillisesti vai? No joo, siis okei. Okay. Mä nyt oon, taitaa olla jo vuosikymmeniä, niin saanut olla tietyn maineen alla. Mua pidetään tietynlaisena ihmisenä. Tai en tiedä, pidetäänkö mua se ihmisenä, että musta on tullut sellainen hahmo. Toiset tykkää ja toiset vihaa ja toiset vihaa ihan vitusti, mutta en mä tiedä. Mä ajattelin, että jos nyt piru vie niinku rupee tekemään, niin en mä nyt viitti oikeesti enää jatkaa sitä, mitä mä oon tehnyt niin helvetin kauan. Ja mun mielestä niinku oikeesti musiikki, mitä on, niin mä teen sen niinku sydämestä. Ja sit se, siis nykyään, oon mä tehnyt oikeesti biisejä silleenkin, että se nyt on vaan okei, okay, tää on varmaan jonkun mielestä tosi kiva ja jee, tässä lauletaan niinku perkele tai jotain muuta. Nyt mä oon tehnyt niinku oikeesti sellaista musiikkia, mikä on oikeesti niinku mua. Ja mulla on ihan loistava yhteistyökumppani, kenen kanssa tehdään, mikä mä en edes pystyisi tekemään niinku tollasia juttuja ilman tätä henkilöä, mutta se on mun mielestä enemmän kuin siistiä. Mä nyt näillä biiseillä nyt ei haeta mitään takahuonepanoja.
ja sanotaan näin. Se oli joskus, tämä ei ole mikään hirveän helppo sanoa, mutta sanotaan näin, että se on joskus ollut mulle pelastus lapsena. Enkä halua puuttua enempää siihen, että mitä oli, mutta kumminkin mä löysin musiikin, mistä mulle tuli lohtu. Sitten vaan oli kauhea tahto, että halusi niinku tehdä sitä. Ja niinku ajattelin, että sitten okei, silloin 80-luvulla, kun minä olen ollut nuori, niin silloin oli sellaisia bändejä, mikä niinku ajattelin, että mä haluan olla niinku noin kissityypit tai jotain muuta ja näin poispäin. Se oli niinku oikeasti targetti. Ja se on vaan roikkunut. Tosi kaikki vuodet itse asiassa, että se oli mulle joskus sellainen, jos niinku vauvalla jo tutti, niin mulle oli musiikki, sanotaan näin. No sanotaan, pakko sanoa. Okay. Se, että vaikka se on harjoituksessa tuntui niin kauhealta, mutta se, että yksi kappale on semmoinen, mikä niinku reipi multa sen viimeisenkin kuoren pois mun sydämestä siinä mielessä, että välillä on niinku sellainen olo, että mikä helvetin takia mä en oo voinut sitä tehdä aikaisemmin, mutta en oo voinut syystä tai toisesta. Mut se, että mä nyt kun mä sain sen tehtyä, sen biisin, ja mä joudun vieläkin niinku oikeesti tekee duunia tosi paljon, että mä pystyn sen niinku saamaan sitten niinku ja yleensäkään esittämään sen, mutta se, että mä oon tajunnut sen, että mulla on ollut helvetisti surua, niin se se on oikeesti siistein juttu koko hommas, että mä oon vihdoinkin tajunnut sen, että tää saatana maailma mun ympärillä pyörii, että on tässä paljon muuta. Tois voinut olla fiksumminkin joskus. En mä oikeastaan osaa sanoa, mikä muu voisi olla niinku noista niin vahva kuin mikä on tää yksi kappale. Mutta se on oikeasti ollut mulle sellainen, mikä herätti, mutta en mä tiedä. No ei varmaan herätti.